Ensimmäinen lähtö on tosiaan siellä, hyvin lähtee Pulkkinen. Pulkkinen tulee ykkösenä tuohon ensimmäisen pitemmän kohdalla. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty. Trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Lördag special, muut makkaa rapulassa. Täällä on nyt saatu hitsattua imusarja. Sitten kytkin on saatu rakenneltua. Tukilaakeri asemoitu uusiksi. Kardaani on paikallaan. Nyt ruvetaan kantta ottamaan irti, että saadaan se tuonne louhintaan. Ja monta muuta pientä juttua tehty. 530 on nyt tyhjennetty. Se on pikkusen syöpynyt tuosta just liekkirenkaan kohdalta. Siitä se on vuotanut näköjään ennestään. Sitä nyt yritetään hitsata ja oikkoa sitten. Että nyt saa sitten ehjä auto joku, joka tää haluaa ostaa. Penkitykset jäi tekemättä, kun ei olisi arvannut, että saksalainen on tehnyt eri kokoista laakeria siihen 4 ja 5 pukkiseen golfin nokan systeemi. Joten nokan kokeilu siirtyy taas viikolla eteenpäin. Joku, tai siis ei joku, vaan nimimerkki OHC kysyy kerran, että miten tää penkki toimii, niin nyt voin kertoa sen. Tässä on kuplavaihteisto. Ja vetoakseleiden päässä on hydraulipumput molemmissa puolissa. Tässä on muutettu välitys, nelosvaihetta käytetään, mutta siinä on välitys suurin piirtein 1,12. Ja sitten perävälitys 4,375. Joten tää pumppu pyörii, jos tää kone pyörisi 9000, niin tuo pumppu pyörii muistaakseni semmosen 1800. Ja sitten näitä pumppujen painepuolta kuristetaan ja siitä sitten katsotaan painemittaria, että paljonko se jaksaa pumpata aina tietyllä kierrosluvulla. Ja nyt meillä on se laskukaava vähän tarkistettu lähemmäksi oikeita hevosvoimia, niin aina yksi baari merkkaa 0,7 newtonia, eli jos on 200 baaria, niin on 140 newtonia vääntöä. Tosin siihenhän vaikuttaa kaikki monet pikkujutut, mutta on se nyt vähän sinne päin. Siihen vaikuttaa tietenkin tuo öljyn lämpötila ja pumppaushäviöt ja semmoset kaikki, mutta tää kun ei ole niin tarkkaa kuitenkaan, että saatais vaan aina selville ne muutokset, että paraniko vai huononiko. Tuo monttu pitäisi vaan nyt enää hitsata umpeen. Yleisen luokan comebackki on vielä hiukan kesken, laatikon vaihto käynnissä. Ei tää sierrakaan vielä ihan valmis oo. Sain vielä tänä iltana tehtyä full port at polish kanne. Ei älyttömästi, mutta onhan lastua lähtenyt. Ei ole tarkoitus yrittää sitä 531 tehdä, kun se ei onnistu. Ja sitten tähän yleisen luokan pelliin sain tuon vaihteisto paikalle. Sekin rupeaa sitten olemaan hyvällä mallilla jo. Moottori on vielä siellä penkissä ja se jatkuu ensi viikon loppuna, kun muut on siellä kolaarissa.